Mulla tiedät, että ruokaa ei ole jääkaapissa. Jääkää ruokaa S-Marketista. Mulla hirveä nälkä on. Aivan verraton. Me etittiin ruokaa päivät pitkät, ei siellä täältä voi nyt löytää. Sitten päivän tekee meillä on hirveä jano. Energiajuomatta tuon hyllyn päässä. Löytyykö sopiva energiajuoma? Mulla on meinaan hirveä jano. Kyllä se löytyi todellakin. Kohta me lähdetään juomaan ja pulloja palautetaan. Ja sitten toisiin rikkaita. Me saadaan niistä varmaan vähän rahaa kyllä. Jep. Pikkusiskolta lainaa tuli pari tätä settiä. Kohta on Suomella petty. Vähän vielä pulloja, jos saa vääntää sitten tulee sieltä se häätä. Kohta meillä on vähän hölliä. Energiajuomat vahvas salaa. Se maistuu tosi hyvälle. Ja 50 senttiä on meillä. Matkalla kassalle ollaan ja tyytyväisellä mielellä on. Kukaan ei voi estää juomasta meitä tätä herkkua jo. S-Marketissa saa mitä haluaa. Monsteri ja ihanaa. Tältä mikään ei loppua voi. Karkkejakin täällä on. Mentiin kassalle. Jonotettiin kauan. Siinä me odotettiin pari tuntia. Sitten me mentiin vähän kotia. Hei. Kassan ohi mä kävelin, odotin kaveria. Sitten jonottaa kassalla. Penkillä yksikseni, ei ketä seuraa, ihan yksin vaan. Nyt vaan kasvaa etsestään, eikä mitä sille voi. En. Sieltä se kohta tulee vaan. Mä odotan sitä, aivan innolla. Puutteet hyppysis ja sait. Nyt me onnellisia ollaan vain. Tää oli S-Marketti. Ja meillä oli jano.